Außerordentliche Befriedungsaktion. Epätyypillinen rauhoittamisoperaatio vapaasti käännettynä. Kyseessä oli saksalaisen sotilasmiehityksen toinen vaihe Puolassa, jossa väkivaltaa käyttämällä haluttiin tukahduttaa Puolassa vastarinnan mahdollisuudet ja edellytykset ja toisaalta ratkaista tältä osin tilanne pysyvästi niin, että mitään vastarintaa ja saksalaista valtaa haastamista ei tulisi tapahtumaan tulevaisuudessakaan. Sen tarkoituksena oli hävittää puolalainen kulttuurinen ja henkinen eliitti. Toinen maailmansota oli alkanut 1. syyskuuta, kun Saksa hyökkäsi Puolaan ja pian perässä seurasi sitten Neuvostoliitto idästä. Saksa ja Neuvostoliitto olivat Molotov-Ribbentrop-sopimuksessa jakaneet välissään olevat Itä-Euroopan alueet ja tämä yhteishyökkäys Puolaan, mikä käynnisti toisen maailmansodan, niin oli oikeastaan tämän sopimuksen ensimmäisen vaiheen täytäntöönpano. Molemmat diktatuurit ryhtyivät kovaotteisesti pistämään asioita mieleisensä järjestykseen. Tosin Neuvostoliittohan idässä esiintyi vapauttajana ja ukrainalaisten ja valkovenäläisten talonpoikien ja työläisten suojelijana, mutta todellisuus oli aika lailla toisenlaista. Saksalaisilla alueilla ensimmäiset teloitukset ja massapidätykset nähtiin itse asiassa aivan sen sodan alkuvaiheessa, vielä kun taistelut olivat käynnissä. Saksassa oli ollut laadittuna yli 61 000 nimen lista, ja tämän perusteella sitten ihmisiä pidätettiin, ja näistä lähes kaikki kiinni saadut teloitettiin samoin, ja selvinneistä suuri osa sitten loppujen lopuksi päätyi vielä keskitysleireille. Tämä Saksan toinen vaihe tässä Puolan, voisi sanoa, että pysyvässä alistamisessa, sitten seurasi seuraavan vuoden puolella. Saksalaisen vallan vakiinnuttamisen myötä perässä seurasi myöskin Gestapo, joka kävi läpi pidättäen puolalaista tällaista älymystöä, yliopistojen professoreita, kirjailijoita, poliitikkoja, opettajia, papiston jäseniä ja niin edelleen. Tyypillisesti nämä pidätettiin ja sitten heidän henkilötietonsa otettiin ylös ja suorittivat tällä tavalla sitten tällaista, voisi sanoa, että tiedon hankintaa. Saksan suunnalla käytiin hiukan vääntöä siitä, että millä tavalla sitten tässä seuraavassa vaiheessa oikein pitäisi edetä. Tämä ensimmäinen vaihe, missä oltiin tämä 61 000 nimilistan henkilöt saatu suurimmalta osin tai lähes kaikki kiinni ja teloitettua, sen ohella ainakin noin 40 000 ihmistä muuten menetti näissä toimissa henkensä, niin tämän jälkeen Saksassa käytiin vääntöä siitä, että millä tavalla oikein pitäisi edetä. Siellähän yksi homma oli sellainen, että Saksassahan nähtiin, että tämä puolalainen eliitti, jonka he katsoivat eroavan tästä rahvasta ja massoista, niin erosi itse asiassa sillä tavalla, että he itse asiassa olivat ainakin suurelta tai jopa suurimmalta osin saksalaistaustaisia, mutta puolalaistuneita. Mitä heidän kanssaan oikeastaan pitäisi tehdä sitten, mutta nähtiin se, että tämä porukka on sitten vaarallinen puolalaisen nationalismin lähde, että tämä pitää ratkaista. Natsien johto totesi, että puolalaisella kansalla ei voi olla kahta isäntää, ei voi olla tätä puolalaista eliittiä ja saksalaisia. Ja siitä se sitten lähti tämä ajatus, että näiltä Puolan eliitin edustajien lapset, sellaiset, mitkä katsottiin, että täyttävät saksalaiset rotuopin vaatimukset, heidät sitten kaapattaisiin saksalaisille vanhemmille kasvatettavaksi ja sitä kautta saksalaistettaisiin ja vanhemmat sitten surmattaisiin. Puolan massathan nähtiin slaaveina, jotka olivat saksalaisessa retoriikassa tällaisia alistuvia ja fatalismiin taipuvaisia alemman ihmisryhmän edustajia, jolloin heidät voitiin sitten saksalaiselle eliitille, sitten uudelle eliitille alistaa, vaikka sitten sitä vääntöä siitäkin käytiin, että missä määrin sitten on tarpeen edes puolalaisiakaan säilyttää. Ja nämä tosiaan kohdistuvat nämä ensimmäiset väkivaltaisuudet tähän
niin tiettyjen alueiden, 10 voivodikunnan alueella eliittiin, mutta eivät ulottuneet aivan kaikkialle. Mutta Gestapo tosiaan rekisteröi sitten väkeä itäisemmillä Ukrainan alueilla ja sellaisilla alueilla, missä sitten ei oltu toimittu, ja toisaalta myöskin tämä lista, mikä Saksassa oli laadittu, niin ei ollut selvästikään ollut Berliinin näkökulmasta täydellinen. Operaatio käynnistyi sitten keväällä 1940 ja se jatkoi seuraavaan kesään saakka. Nyt menetelmät olivat sitten vaihtuneet siihen, mitä oltiin siinä sodan melskeissä ja pian sen jälkeen nähty. Nyt kuvio oli sellainen, että nämä kiinniotettavaksi halutut ihmiset pidätetään ja he katoavat. Tämä oli se kuvio. Tällä tavallahan myöskin taas sitten voitiin välttää sitä vastarinnan lietsomista, kun omaiset ja silminnäkijät ja muut eivät tienneet, että mitä oikein kaiken kaikkiaan sitten tapahtui. Ja taas lähdettiin sitten pappien, opettajien, tutkijoiden, poliitikkojen ja niin edelleen perään. Ja noin 30 000 ihmistä niin otettiin tällä tavalla kiinni. Heistä noin 7 000 merkittävintä sitten surmattiin aika lailla samoin tein. Ja tässä vaiheessahan saksalaiset olivat jo pistäneet sitten keskitysleirijärjestelmän pystyyn, niin loput sitten lähestulkoon kaikki sen syövereihin lähetettiin. Mutta tässä toisessa aallossa siinä ei tullut näitä julkisia teloituksia, ihmisten ruumiiden jättämistä julkisille paikoille, mitä oltiin edellisen vuoden puolella nähnyt, vaan omaisten ja silminnäkijöiden näkökulmasta ihmiset katoavat, heistä ei kuulu enää sitten sen kummemmin yhtään mitään. Näistä 30 000 pidätetystä tosiaan noin 1/4 teloitettiin hyvin nopeasti tai välittömästi ja loput sitten lähetettiin leireille. Ja nämähän olivat erittäin tuhoisia Puolan yhteiskunnan näkökulmasta, kun näissä kahdessa aallossa pitkästi 200 000 ihmistä, jotka valikoidaan tosiaan tämmöisten ominaisuuksien perusteella, pidätetään, surmataan tai lähetetään keskitysleireille. Mutta tällä ei ollut itse asiassa sitä vaikutusta, mitä saksalaiset olivat toivoneet. Puolan vastarintaliikehän alkoi järjestäytyä jo syyskuun lopussa, ja vastarintatoimintaa oli lähestulkoon koko Puolan alueella niin talvesta 39-40 alkaen. Toki saksalaisten sotilaallista ylivoimaa tällainen vastarinta ei kyennyt haastamaan, mutta että se ajatus siitä, että ikään kuin lyömällä pää poikki Puolan kotkalta, niin kyllä se räpistelykin sitten loppuu. No näin ei tapahtunut. Monet älymystö- ja sotilasjohdon edustajista selvisivät tästä. Puolan asevoimien sotilaitahan pääsi yli 100 000 pakenemaan maasta, ja nämä jatkoivat liittoutuneiden rinnalla Saksan vastaista sotaa sitten maailmansodan loppuun saakka. Puola valloitettiin, mutta puolalaiset eivät alistuneet. Kiitoksia mielenkiinnosta. Tällaista hiukan harvemmin kerrottua historiaa tältä erää. Lopussa sitten taas videoita, joissa käsitellään toiseen maailmansotaan liittyviä aiheita. Laittakaa kanavan seurantaa.